Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with authority, looking like Skybri, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartiers. And the deserve it, put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service, never gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi, with a bad look like Skybri, ooh. Right beside me, in the phantom off that body, yeah. Abu Dhabi, with a bad look like Skybri, ooh. Right beside me, in the phantom off that body, yeah. Abu Dhabi, with a bad look like Skybri, ooh. Right beside me, in the phantom off that body, yeah. Abu Dhabi, with a bad look like Skybri, ooh. Right beside me, in the phantom off that body, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got her bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that phantom, I got a poop wetter than Niagara. To my dog, I'm with the leash, ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth, none of them with me in these streets. Morjestavaa, se on Duretta terve. Nyt ollaan Ljubljana, Sloveniaan. Tervetuloa tänne sateiseen Sloveniaan, myös sinne ruudun toiselle puolelle. Kyllä vaan. Nyt on kyllä rajuin ensivaikutelma missään kaupungissa, missä ollaan täällä ollut tällä Itereen matkalla, mutta ehkä tää vielä muuttuu paremman näköiseksi kaupungiksi. Mulla tulee tässä kyllä vähän joku Kouvolan mielessä kaupungista. Ei mikään niin... Ei tää niin karua. Verrattuna vaan niihin muihin Etelä-Euroopan kaupunkeihin, niin tää ei oo niin semmonen etelä-eurooppainen, koska ei olla Etelä-Euroopassa. Tää on kyllä hyvä huomio. Me ollaan Itä-Euroopassa nyt tällä kertaa ensimmäistä kertaa tämän reissun aikana. Varsinaisesti idässä. No niin, tämä alkaa näyttää paremmalle tämä paikka. Oltiin matkalla hotelliin ja tämmönen hieno vintage-kauppi tuli vastaan, niin tultiin pyörähtää nopea. Löytyy jopa pelipaitoja. On kallista. Mä luulin, että Slovenia on halpun maa. Niin, vähän niin. Tultiin vähän magneettikaupalle, 2,5 euron magneetti, ei pahakaan. Ja se kun Dragon on täällä joku juttu, ihan selkeästi. Näkään tää magneettikaupoista. Näin tutustuu nähtävyyksiin. Nyt on ihan kivaa maisema. Tulee vähän Venäjän mielessä Sloveniasta, en mä tiedä. Itäblogin maa varmaan tai jotain, niin johtuu siitä ehkä. Nyt on kyllä hienon näköistä seutua. Ensivaikutelma oli heikko, mutta nyt paranee. Nyt ollaan hotellin lähellä. Se on semmonen aika sketsi-hotelli, mutta ainakin bubi on ihan vieressä. Katsotaan löytää hotellia ollenkaan. No niin, siinä on meidän hotelli sitten, juu. Isolta sisällä varmaan hoitaa. Let me just call my colleague. On semmonen ruokapaikka, missä on meidän huone. Ja pitäisi ottaa kollegalle. Se ei oo ikinä hyvä juttu. Se mä oon oppinut mun elämän aikana. Näin on. Ilmeisesti hyvä ruokapaikka on niin kyseessä. Small double room with shared bathroom, yes? Jep. Katsotaan tämmöstä. Tämmöset kaapit. Guys, can you give me your IDs and passport? Is the breakfast also included? Yeah. Downstairs every night, oh my god, Maria. Every morning from 8 until 10. Okei. Eli Booking-sivulla tästä kyseisestä henkilöstä oli tullut paljon positiivista palautetta. Mä luin niitä tänne. But in the last 2 weeks, okay. I didn't expect that. That's why you went to, Yeah. to not to meet anyone, Exactly. right? Sorry. You have 2 weeks. Yeah. Siis nytten kyllä shout out gluten free bed and breakfast. Ja tälle työntekijälle nimenomaan. Tälle työntekijä Marjalle aivan uskomatonta asiakaspalvelua, erittäin mukava henkilö. Juttua lensi niin hyvin ja oli erittäin huumorintajuinen ja todella mukava. Ja meillä siis piti olla semmonen 10 neliön huone, missä on sänky ja televisio, mutta kahtokaa tätä. Ekanakin. Meillä on yksityinen vessa, meillä piti olla yhteinen vessa. Meillä on yksityinen vessa. Koska Se on tilaava vessa, tilaavin vessa tähän mennessä. helposti. Sitten täällä on iso televisio nurkassa. Kulma näkee jalkapallokin sieltä. Täydellistä. Sänkyjä. Saa kulma siirtää jos haluaa erilleen. Ei oo mikään ongelma. Jääkaappi. Ei oo ollut missään muussa paikassa. Tai on yhdessä, mutta se oli vain yksilö siellä. Air conditioning. Saadaan kulma säätää sitä ihan niinku halutaan. Täällä tämmönen pikku ruokapöytä. Ei mitään ihmeellistä, mutta voi vaikka laittaa läppäri jos haluu, jos jollakin on. Voidaan laittaa tämmönen pikku työpiste. Ja sit tulkaa tänne.
sairasta. Shout out gluten free bed and breakfast. Ihana hotelli, ihana myyjä. Loistavaa duunia. Paras hotelli, missä olen ollut tällä reissulla. Ai että, nyt kyllä Slovenia nosti heti pisteitä niinku. Alku oli järkytys. Vettä tuli, näytti aivan karseelle, näytti ihan Kouvolalle. Tultiin tänne vanhaan kaupunkiin, näyttää paljon kivemmalle. Ja tää hotelli ja asiakaspalvelu oli uskomaton. Parasta mitä varmaan ikinä saanut. Todella hienoa. Kahdella avaimella vielä varustettu huonekin. Ai että, me jatketaan nyt tästä. Me lähdetään kohta syömään, koska kauhea nälkä. Niin katsotaan meidän Slovenia yllättää ruoan suhteen. Lähdetään syömään. Välittömästi. Ovi lukkoon ensin. Ja ykkösnumerolla vielä huone. Nyt mennään syömään. Meillä on tämmönen paikka tässä ihan lähellä. Kauhea nälkä. Mutta vielä viimeinen shoutout tuolle Marialle, tuolla työntekijä tuolla. Erittäin mukava asiakaspalvelu. Ihan niinku päivä piristyi kyllä, pakko myöntää. Se sanoi meille, että me tuotiin auringonpaiste tänne Ljubljanaan. Ei pidä paikkaansa. Hän toi sen auringonpaisteen. Se on niin pakko. Tässä on tämmönen kiva joki menee. On kyllä idyllinen tää Slovenia sittenkin. Tää Ljubljana yllätti positiivisesti. Oikeesti, todella positiivisesti. Kyllä. Ruoka oli maittava ja burgeri oli aivan valtava. Pihviä oli varmaan puolen kilon eestä. Huh. Tultiin katsomaan peliä. Taitaa olla aika brittipainotteinen bubi tässä. Ei mä vois istumaan. Kuka muu muka? En luultu, että Kongo vie, mutta se oli Kane. Kane vie tän peli. Kane vie tän peli. Britit syttyy isosti. Englanti voittaa 2-1. Ei hyvä. Nyt löytyy jännä sääilmiö täältä Ljubljanasta. Kaikkialla muualla ei sada, paitsi tuossa. Ja mehän mentiin tähän hämyyn ihan oikeesti, kun me tultiin käveltiin tänne päin, niin me mentiin tuohon hämyyn ihan rehellisesti. Tuolla on sprinklerit, mitkä ampuu vettä. Nyt veti niinku nenästä. Ja on muutama tämmönen rakkauden avain tässä sillassa. Molemmilla puolilla. Nyt on rakkautta ilmassa ja arvaa mitä muuta. Ei oo tääkään vatsas säästynyt näitä avaimilta. Aika monta avainta arvaa tuolla. Tämmönen avainketju. Tai lukkoketju. Ja avaimet on tuolla. Siinä niitä on. Tultiin kahtoo paikallista nähtävyyttä. Tämmöstä. Lohkäärmesiltaa. Se on juurikin semmonen silta se. Joka kulmassa on yksi lohikäärme. On vartiomiehenä. Vartiomies tehtävässä. Ihan normisilta muuta. Ei taas tätä portaita. Tultiin taas katsomaan vähän paikallista nähtävyyttä. Ne pitää taas kävellä portaita. Kuuluu aina asiaan. Kaikki nähtävyydet on aina korkeat. Niin, se tuppaa olemaan. Pitäisikö Rasmuksen hommata uudet kengät? Mä koitin. Voitte vähän juosta tosta, niin tää on lopputulos. Ei tuu tarvetta näillä kenkillä. Äsken yritti juosta tosta ylös, se ei päässyt siitäkään. Palas klipille Userit vaan luovuttaa. Loserit luovuttaa. Nyt on paha. Jyrkkä kuin mikä. Hitoja riittää mitta. Punnertaa. Tultiin tällaiselle paikalliselle nähtävyydelle.
Piti vähän kiivetä aikaan. Lähdetään kiertelee. Otetaan erilaisia ohjelmanumeroita. Mielenkiintoista. Mennään tsekkaan. On kyllä kerta kaikkiaan ihan hienoa tältäkin. Aina ylhäältä kaikki näyttää paremmalla. Tuolla on pikku alppivuorta taustalla. En tiedä, onko ne alppeja, ei todennäköisesti enää alppeja ehkä tänään asti riitä, mutta jotain vuorta. Ihan kivan näköinen kaupunki täältäkin. Ollaan taas vankilassa. Sveitsin vankilassa jäi taakse. Sieltä vapauduttiin, mutta ei. Nyt ollaan jälleen kerran vankilassa. Mikä ei muuta. Karun näköinen meininki. Aina tyrmissä. Täällä sitä on linnan rakenteista niin sanotusti täällä alhaalla. On tänne kyllä aika paljon rakennettu niinku modernisoitu tää linnaa. Nyt on jätetty linna taaksepäin. Siis nyt lähdetään kohti keskustaa ja siellä katsotaan vähän huomioon sen suunnitelmia. Siis hyvältä syyskuulosta. Kaikki merkat oli meneekin ysiltä. Ei valitettavasti ehditä ostaa juomista kauhean jano. Hyvin täällä on jengiä liikenteessä. Tuolla ylhäällä oltiin äsken. Nyt ollaan taas maankamaralle palattu. Sitruunavissu ilmeisesti. Mä otan kyllä lisää. Ehdittiin kauppaan juuri. Kauhea jano. Ehdittiin hakee juomat ja tultiin vähän terreille istuskelemaan. Ai että. Rauhallinen meininki. Kuuluu kauhea rumpujen pärinä ja joku festari. Nyt pitää kyllä seikkaa, mikä tää meininki täällä olevinaan niinku on. Ilmeisesti joku festivaali, mutta ei kyllä näy tälle päivälle mitään esiintyjä. Mielenkiintoista. Jossain porttiseppuilla tai olevina on toipa. En tiedä, outoa. Täällä on kaikki kaupungin kadut suljettuna. Toinen keikan takia, mikä on muurien sisäpuolella. Mikä on järki? No niin, nyt mennään takas hotellille. Musiikki oli niin heikko, eikä päästy katsomaan sitä ilmaiseksi. Joten kävelään kirkon ohi. Vau, mikä kirkko. Herra Jumala. Mennään hotellille. Tultiin nyt hotellille, katsotaan vähän Belgia-Senegal-peliä ja sitten ruvetaan kohta puolin nukkumaan. Huomenna lähdetään Lake Bledille. Hyvää yötä kanssa. Hyvää huomenta kanssa. Nyt ollaan herätty uuteen päivään. Kello on 8. Lähdetään aamupalalle ja siitä sitten äkkiä bussiasemalle ja kohti Lake Bledieä. Mennään eteenpäin. Tultiin tänne rauhallisen näköiselle gluteenittomalle aamupalalle. Saadaan miltä maistuu. No niin, nyt on ruoat syöty ja ollaan menossa linja-autoasemalta. Tultiin jostain linja-autoliput tälleen vanha-aikaisesti. Ihan asemalta, kun ei saanut netistä eikä saanut bussista. Tultiin tänne bussille, jos täältä saa ostettua. Kai täältä saa. En tiedä mahdotaanko bussia enää, mutta toivottavasti. Ota mun puhelimella mennessä. Miksi? Koska mulla on niitä klippejä enemmän. Se kumminkin pitää lähettää mulle. Päästiin linja-autoon. Kyllä vaan. Kohti Lake Bledieä. Matkana käy. Nyt tultiin Lake Bledille. Kauhea ruuhka täällä. Mutta propsit bussikuskille ei stoolannut kuin yhden kerran. Ja päästiin turvallisesti perille. Elikkä onnistunut reissu. Nyt ollaan järvellä. Mikä järvi? Kyllä se Komo vei ainakin maisemissa voiton. Pakko myöntää. Ei tääkään rumaa vaikka. Ei, kyllä on yhtä kirkasta vettä ainakin vähintään kuin Komolla, mutta katellaan kierrellään. Sitten me mennään romanttiselle piknikille Emilin kanssa. Katsotaan veneellä. Ehkä me tyydytään vielä kiertelyyn toistaiseksi. Tässä on tämmönen nopea kuvaus Lake Bledistä. Ihan komean näköinen. On tämmönen Suomi-tyylinen järvi ehkä hieman, en mä tiedä. Ihan sakkoran rangaistuksen uhalla. Ei saa tehdä noita juttuja täällä. Kyllä ei tuolla kyllä uijia oo, mutta kyllä tuolla äsken näki pari uimaria. En tiedä, onko se kiellettyä vai eikö.
Tässä tunareja johtaa pikku projekti. Siinä on pikku remppakämppä. Ihan hyvällä paikalla. Kaus parit puut tästä eestä, niin aika hulppeet maisemat Lake Bledille. Pikku projekti. Seuraava videosarja siitä. Hienon näköinen tunneli. Ihan tommonen niinku luonnollisen näköinen. Kyllä. Tultiin kauppaan. Vaistopisteeltä tämmösiin läpinäkyviin pusseihin laitetaan eväät. Mielenkiintoista. Muuten on kyllä hyvä valikoima täällä. On jätskit ja on kaikki kohdallaan. Oikein hyvä valikoima. Monsteria löytyy. Monsteriakin löytyy. On tämmönen Valentino Rossi. Kyllä vaan. Propsit tälle Mercatorille. Löytyy kyllä valikoima suuri, vaikka koko on pieni. Eli Oikein. koolla ei oo väliä. Oikein iso plus. Oikein iso peukku. Suutele kameraa. Paikallinen tuplapukkikin löytyy täältä. Ei oo 8-pinnonen, ei pysty osaa. Meikän lempparijuoma. Vaihan sitäkin hellyttelyhellit. Ja otan limppari. Monsteria ei sinne. Energiajuoma ei oo hyvästä. Ei niin. Älkää joukon lapset, on energiajuomaa. Ollaan vanhakunnan fan. Hyvä valika. Jaffalla mennään. Nopeet ja hyvä valinta. Kattokee miten kirkasta vettä. Ihan kuin tommonen Blue Lagooni. Tommonen Evelyn pelipala tulee mieleen tosta veden välistä. Todella kirkasta. Suositellaan ulkokenkiä. No on niissä Sveisinkin voida kiivetty ilman noita kenkiä, niin meillä nyt on. Tie on jyrkkä ja synkkä. Kyllä, aika niinku maastoinen reitti. Jep. Välipysäkki keskellä rinnettä. Nyt rupee näyttää niinku upealle tää Lake Bled. Täältä ylhäältä päin näyttää tosi hienolta. Ihan TikTok-maisemat. Ui. Komia. Mennään kallion laitamilla. Tää on haastavampaa kuin teillä Sveitsin vuorissa tää reitti. Ruvetaan olemaan aika korkealla. Vielä on matkaa. Rupeahan hirvittää. Pikku porrastreeni. On jyrkät portaat. Rupee olla aika kuuma. Juu. Aika niinku jyrkkä kiipeäminen oli kyllä tossa. 20 minuutin matka me edetty ehkä 10. Niin vähän on hiki kyllä. Juu. Tekee hyvää. Kyllä maisemat varmaan se arvosta sitten. Täytyy toivoa. Näyttää kivalta. Vielä on 5 minuutin matka yläkäyttöön. Mistä 10 minuuttia tulla ylös. 10 minutes to get up. Huipulla ollaan. Huipulla tuulla. Huipulla tuulla. Ja maisemat on sen näköistä. Ai että. On kyllä sinemaattiset. Kerta kaikki. Mitä mieltä oot maisemista? On kyllä kerta kaikkiaan upeat. Upeammat kuin sieltä Sveitsin vuorista mun mielestä. Hyvältä näyttää. Karvonen täällä ihan kuvaajana. Joo, Rasse lähti nyt tonne vähän uhkarohkeasti tonne alas. Siellä on ilmeisesti joku puhelin tai joku jollakin tippunut, niin Rasse lähti hakemaan. Jatketaan. Matkalla todella löytyy. Koppi. Vittu. Pakko hakea. Et oikeesti hae. Matkaturi on mennyttä. Ei oo mitään järkeä mennä hakemaan sitä. Mutta Rasmus menee silti. Hullu. Matkaturi on pohjalla. Ja niin on myös Rasmus. Oliko nyt järkeä mennä? No niin, oliko järkevä käydä alhaalla? Näytäpä taisteluarvet. Taisteluarvet ovat kovat. Ja matkalaturi oli, Rasmuksen idea oli heittää... Matkaturi oli kahdesti mun kädessä. Heittää matkalaturi 10 metriä alempaa yläkautta. Ja se nyt on tuolla kallion pohjalla. Ja tää kaikki sykkiminen Meni turhaan. meni aivan turhaan. Ja hengenlähtö oli lähellä. Hengenlähtö oli Oli lähellä. järkevää. Ei. Ei. Miksi te lähdette tätä matkalaturia? Älkää tehkö tätä Miksi kotona. te lähdette matkalaturia? Tultiin vähän syöpöttelemään. Vähän niinku haavoja parantelemaan niin sanotusti. Katsa. Tuolta kuuluu pikku RK-sarjatulitus. Juman kautta. Ilmasuojaan! Vastka tuleen! Hälytys! Juman kautta. Tykitys on valtaisaa. Sarjalla joku tykittää. Kyllä, löydettiin 10/10 penkki. Mä en tiedä, onko alkanut niinku sota päällä.
Aika jyrkkä pudotus, pitää olla varovainen. Kattokaa maisema. On uskomaton maisema. Tää penkki on uskomaton. Rupesi noin korkeat pois pelottaa, niin tultiin tämmöiselle metsäretkelle. Vähän tämmöistä vaihtelua. Let's Jezero on meidän kohde. Kyllä, puoli tuntia alaspäin. Mennään takas järvelle. Ollaan saatu tarpeeksi vuoristosta. Ruppee ympärimään. Jep. On jyrkkää alastuloa, vaikka tää piti olla helppo reitti. Ei oo. Tällaista ollaan eksyksissä. Nyt meidän piti mennä Botnica Belaan. Se on ykkösreitti, se on väärään suuntaan. Nyt me pitää mennä Staaniin tosta. Löytyy joku junaradakin tuolla. Tullaan nyt eksyksissä jälleen kerran. Tilanne tarvitsisi olla ehkä vähän eksyksissä. Maasto on tuommoista mutaista. Kengät ovat likaiset. Jatketaan eteenpäin. Alkaa toivo loppumaan. Saattaa olla kohta vielä pahemmin eksyksissä. Katsotaan miten käy. Ja taas ollaan menty väärään suuntaan. Järvi. Puoli tuntia tuolta suunnassa just mistä tultiin. Jos varmaan katsoo mapsia vaan vittu suosella puheensa. En oo ihan luottamista. Lähdetäänkö tonne päin? No miksi tonne lähdetään? Siinä ei oo mitään kylttiä. Siellä on rotiina, tunti 10 minuuttia. Katsotaan missä nyt ollaan kartalla. No ollaan eksyksissä, mutta sentään näkyy kirkko siellä. Että joku jonnekin tonne suuntaan. Miten on kyllä voinut johtaa, olis noin harhaa? Mä en käsitä. No, kyllä tällä... Meet syö hengiltä täällä. Mapsi johdatti jonnekin hylätylle junaradalle. Mutta onneksi tää tuolla on tämmönen alikulku siltä, niin kai tuolta pääsee ehkä kävelemään. Me ei luultu, että pitää lähteä junarataan kävelemään. Ei olisi lähdetty tietenkään, mutta... Niin. Mielenkiintoista. No niin, löytyi leirintäalue. Ja käveltiin tuossa ihmisten ohi, niin ollaan ihmisen ilmoilla. Joten ollaan niinkun voiton puolella. No niin, tuolla on toi kirkko. Me oltiin jossain tuolla. Tuolla. Tuo on vuoren päällä. Vuoren päällä tuolla. Me kierrettiin tuolta. Jostain tuolta tultiin tänne. Ihan älytön reitti. Ainakin kello näyttää 10 kilsaa. Nyt mennään lepäämään. Kahtakeepa tollasta. Ei oo tommosta näkynyt hetkeä. Täällä kuljetaan hevosilla. Ei oo autoja täällä. Paikallinen rakuuni siinä kyyvissä. Kyllä. Tultiin tähän vähän ottaa hutikkalaukoja. Ja semmonen biitsi. Ei nyt ehkä mennään vissiin uimaan näkemään nyt ainakaan nyt. Ei ainakaan vielä. Ja nyt lähdettiin liikkeelle. Kävelään lampi ympäri loppuun. Tultiin harrastaa meidän lempipuuhaa eli jäätelön syöntiä. Jälleen kerran jäätelö. Näissä maisemissa kelpaa, se on jälleen kerran jäätelöä. Ai että. Tultiin vähän rannalle. Nyt on ainakin rassalla selässä suojaus. On rasvasta rasvaa oikein. No on pirun rasvasta. Oikein ostettiin tuolta Sveitsistä rasvaa, niin näköjään vähän astetta rasvaisempaa rasvaa. Nyt ollaan vähän biitsillä. Mä menen kohta uimaan pulivoimaan. Taas lähden virran mukaan. Toivottavasti ei eksytä tällä kertaa. Nyt tultiin tähän jalkojen helppelemään veteen. Mulla on uintikieltoa ton takia. Ei vaadi riskeerata. Jep. Nähdään tippu järveen. Yritetään kikkailemaan. Nyt on kirvelee kättä, kun on bakteerit haavassa. Ohi, voi. Menee nyt tapaa. No niin, nyt rupeaa olemaan beachit ja uinnit done. Ja lähdetään kiertämään viimeinen pätkä tästä Lake Bledin ympäristöstä. Se on juurikin näin. Löytiin tämmönen liukumäkimestä ja tämmönen privaattirantaus siellä. Hän tekis vielä mennä, mutta ei nyt mennä. Ankkafarmi on siinä. Ja tuolla oli Jousen farmi. Ankat naatiskella on naatiskella. Ihan savolaisista. Mutta löytyyhän täältä järvenrannasta ihan aito kasinokin. Ja kyllä Monte Carlon kasinosta Monacosta niin huonot muistot, että ehkä ei kannata mennä tuolla tällä kertaa. Siitä taitaa olla vaan osoite sitten sinne oikealle kasinolle. Ai joo. Tää on ehkä joku toimisto. Hyvää huomiointia. Selkeä management. Ei ollut päässytkään. Tultiin taas tänne kauppaan. Oli niin hyvä kauppa, että tultiin uudestaan. Mitä me tultiin tekemään? Tultiin kauppaan vaan juomista ja pikku evästä. Ja Mitä täältä löytyy? monsteri. Sama Emilin monsteri vieläkin väärällä hyllyllä. Yksinäinen sankari. Tultiin meidän lempiharrastusta harrastamaan eli jäätelön syöntiä jälleen kerran. Ei kokikin kerran. Hyvä jasko.
Lähdin kävelemään linja-autopysäkille. Kyllä, takas kohti Ljubljanaa. Nyt jää Pledijärvi taaksemme. Oli hienosti kohteli, eikö niin? Kyllä, jatketaan. Suosittelen. Komojärvi vie voiton, mutta vahva kakkonen. No vahva 3 Kallaveden jälkeen. Ehkä jopa me laittaisin jo Unnuka eilen. Bussilla ostettu tältä herrasmieheltä. Loistava duuni. Saatiin euro halvemmalla mitä tuli tänne. Kyllä vaan. Hieno herrasmies myy meille hyvät liput. Toivottavasti hyvät liput. Katsotaan tuleeko bussia ikinä. Viimeisen päästä pitäisi tulla. Hetkinen. Takas kaupungissa. Ljubljanaan saavuttu. Syömään mennään kohta. Lapset arvuttelua mihinkä me mennään. Syömäänhän myö mennään. Ja nyt on syöty. Ja nyt mennään hotellilla käymään. Sitten ehkä Espanjan peliä. Ljubljanan vanha kaupunki elää jälleen kerran. Ja vieläkin 100 vettä samassa paikassa. Kyllä. Musiikki pauhaa. Meillä on jo 2 iltana, tai no, tänään ja eilen, on tultu ehdottamaan semmoiselle pub crawl tyyliselle jutulle. Eli ne menee kiertämään pubeja ja baareja ja se maksaa joku 20. Ja sitten saat sen saman porukan kanssa se illan ja kierrät baaria ja joku 6 shottia tuli ilmaiseksi, joku tommonen diili. Ei nyt olla todennäköisesti menossa, mutta tänään me hyökättiin oikein. Me hyökätään meidän kimppuun oikein. Me näytetään selkeästi semmosille perusturisteille, jotka ottaa tämmöisiä tarjouksia. Eli tämmöisiä olisi luvassa, jos tuutte tänne, jos olette nuoria retveitä poikia ja tyttöjä. Hyvä, kiitän. Aika hauska joke. Hauska paitalo. Anna splitti meidän armoon myös sitten. Hotellille saavuttu. Ykkösnumerohuoneeseen kyllä kelpaa. De Bruyne astu sisään. Et sä jättänyt sitä miksi sä menet sitä ilmastotia päälle? Jätä nyt ilmastotia päälle, kun mennään se peliä katsomaan. Joo, mutta eikö mitään? No, Me me pastolla. Käytiin hotellilla, varo. Nyt mennään kahtoo peliä. Let's go. Täällä on meininkiä tänään siellä kirkolla. Hyvä meininki. Hirveesti porukkaa. Tultiin kattoo Espanjan peliä. Koitaan selvitä mahdollisimman kauan ilman tilaamista. Jos tila on kuitenkin pubissa, niin koitaan selvitä mahdollisimman pitkään ilman tilaamista. Joo, ei tuossa nähdä tuo peliä oikein kunnolla, koska tuossa on toi puu eessä, niin pitää porukoiden reaktioilla niin arvioida mitä tapahtuu. Ikävä tunnelma. Ikävä puu. Espanja 1-0. En tiedä minkälainen maali oli, mutta maali mikä maali. No niin, peli on nyt päättynyt. Espanja voitti 3-0 ja nyt lähdetään hotellille nukkumaan. Kyllä. Täällä on kyllä täällä pubissa ihan meininki vähän yltymään. Lasit on mennyt rikki ja täällä on jo ihan sekaisin jengi. Se on semmonen homma, että nähdään huomenna. Me mennään tästä nyt nukkumaan puuhiin. Ei oo enää mitään kiinnostavaa tulossa. Eli hyvää yötä kanssa. Nähdään huomenna. Viimeinen päivä Sloveniassa. Se on moro. Hyvää huomenta kanssa. Ja näin. Alpala on syöty. Hotellihuone on luovutettu ja kamat on jätettyä tonne Respaan. Erittäin hyvä asiakaspalvelu jälleen Marialta. Kiitän häntä. Tätä suunnitelma on jotain nurkoilla täällä Sloveniassa. Jonkin 5-4 asti. Sitten haetaan varmaan reput ja vie meidän kamat pesulaan. Löydetään joku pesula, missä on myös kuivuri. Ja koitaan vähän pestä vartana. Aika paha hajusia meinaa. Mutta joo, mennään johonkin nurkoille ja jatketaan päivää. Aloitetaan päivä. Mennään. Taas käymään kirkossa. Privaattikirkko. No, käytiin tuossa kirkossa ja taas kävi silleen, että kun mentiin sinne, sillä ei ollut ketään, niin sitten ne rupesi lappamaan porukkaa, kun ne näki, että sinne voi mennä. Niin muistakaa ihmiset, teidän kannattaa mennä ja kokeilla, niin muutkin saattaa vähän niin rohkaistua siitä teidän tekemisestä. Se on juurikin näin. No niin, tultiin vähän paikentamaan tätä pesulaa iltaa varten, niin katsotaan minkälainen paikka tää on tämmönen Ispallu-pesula. Minne pesula vaikutti? Vaikutti ihan niinku... Vaikutti semmoselle, että se tekee... Saadaan homma tehtyä. Tehdään näin. Nyt mennään puistoon. Katsokaa mikä pikseli Aru. Ui juma. Pikseli aamu ja monne. Tultiin tänne puistoon pyörimään. Tää on iso puisto. Kierrellään täällä vähän rauhoitutaan. Ja argumentoidaan.
Ihan komia puistoa täällä. Näytti vähän liikkeelle. Äsken vähän istuskeltiin, ootuskeltiin. Nyt ollaan taas liikkeessä. Pyöritään ympyrää. Hauska näköinen patsis. Tultiin kiertelemään tänne tämmöstä kivaa puistoa. Jatkettiin matkaa. Täällä on vähän vaikka jo mitä. Täällä on keilahalleja ja täällä on kiipeilykeskusta ja täällä on kahvilaa ja täällä on vähän kaikenlaista. Tuollakin joku tommonen ja tässä on tommonen tenniskenttä. Oikein kiva puisto. Oikein kiva puisto. Tultiin tämmöiseen oikein tunnelmalliseen kivan puistoon. Ei saa uida tuolla. Ei saa uida meikäläinen siellä. No niin, kuvattiin pari TikTokia tuolla puistossa ja nyt tultiin tänne keskustaan. Hieno hotelli tossa ja nyt mennään syömään. Kauhea nälkä. Nopea kaupasta juomat mukaan ja sit syömään. Kato, meikäläinenkin löytyi tuolta isolta kirkolta. Nätti. Bitcoinia. Bitcoin ATM. Olisiko Bitcoinin osto? Tultiin subiin. Aina yhtä ressa voi täällä ulkomailla, kun pitää Lontoota ruveta vääntämään. Tai ainakin meikäläinen. Onko ressaa? Kyllä meikällä lähtee. Hyvä. En kyllä halus olla subin työntekijänä. Tosi ressaavaa touhua ainakin meikäläisen makuun. Ai että, tilauksessa selvitty. Setti näyttää hyvälle. Joten syöpytellään nopeasti tosta menemään. Oli ihan jees ruoat. Mennään eteenpäin. Tultiin vähän palaa bilistä. Legendaarinen biljardi. Ja lemppariaktiviteetti lukiossa. Otan paras 3. Häviäjä maksaa. Pikku betillä mennä. Näin on. Yksi, 0 meikäläiselle. Mennään toiseen otteluun. Me nyt vaan 1-1. Mennään ratkaisevaan otteluun. Ei Juppo. Nyt on Tiilikaisen paikka voittaa. Musta pallo, valkoinen pallo. Katsotaan mitä tapahtuu. Kaksi, 1. Karunen tänään maksumiehen. No niin, tultiin. Nyt pelaa vähän flipperiä. Kun Billis on nyt ohi. Eikä vei. Ollaan pikku flipperit tää. Löydettiin tämmönen hauska Harry Potter flipperi. Täällä on niinku kunnon tilaus. Täällä on kuvia ja täällä on kunnon tilaus. Tim on ihan goat. Niin kun tää nyt rikkoo Timin ennätys. Kun käy vaihtaa vähän rahaa, niin saa vähän tokeneja tähän. Eurolla saa 1 pelin, 4 eurolla 5 peliä. Kyllä vaan. Saatiin tokenit vaihdettua ja peli on päällä. Eemi yrittää ensimmäisenä. Onko se valmiina? Mä launchaan. Hienon näköinen mappi. Lounge. Sieltä lähtee. No niin, viimeinen yritys. Tuli äsken 1 200 000 pistettä. Toinen pallo vasta. Tästä mulla on vielä yksi, koska kyllä kato niin mä pääsen seuraavaan elokuvaan. Aivan. Päästään elokuva 2. Emme lähtee pelaa. Jumalan kautta kun edustaa kuva Today's High Score tuli Emilille sieltä. Tulee joku highlight-klippi ihan kohta. Ihan nimi piti lyödä sisään. M-Boy 67. Nyt on kova. Video. Oi! Siellä tuulettaa. M-Boy 67. Mille tuntuu? Voittaa nahalpa hyvyyden. 84 miljoonaa. Hyvä match. M-Boy 67 on arcade-mestari. 2,5 kertaa saat pisteen, saat kyllä yksi ilmainen pallo. 220 miljoonaa. Piru vie. Game over. Ja ihan riittänyt jackpotti. Nyt laitetaan hotellille, laitetaan reput, mennään Pesulaan. Ja kaupan kautta. Kaupan kautta. Nyt käytiin hotellilla. Viimeiset odotukset Marialle ja käytiin hakemassa reput. Kiitos vielä kerran hotelli gluten freelle. Nyt tultiin tähän joen rantaan käskynäytöstilaisuutta varten, splittiä varten. Mutta tää käsky jää ihan meidän väliin. Meidän väliin, kyllä vaan. Sitten tästä lähdetään Pesulaan pesemään vähän vaatteita ja sen jälkeen
Pitäis vielä pikkasen ehkä jotain keksiä ja sit voi mennä linja-autopysäkille oottelemaan meidän yöbussia. Se on juurikin näin. Nähdään seuraavan kerran itse asiassa ihan Pesulassa. Tehdään sillä lailla. Pyykit ovat nyt koneessa. Ei tarttunut Karvosen pyykkiä vestä yhtään, mutta Tiilikaisen kaikki meni melkein nyt pesuun. Oli mulla sielläkin ystäjäpaita, mutta kaikki muut on aika puhtaalta. Mulla on vielä puhasta vaattia edellä. On niin likainen jätkä, että kaikki meni pesuun. Kaikki vasta ihan tekee ehkä hyvän olla pesu. Toivottavasti ei tähän värit leviämään. Ei oo pesuainettakaan sisässä, kun ei löytynyt pesuainetta täältä. Ja olen käynyt ostamassa kaupassa, mutta ei jaksanut. Ja värinkerää lappu, joka ei löytynyt, vaikka niitä on mukaan. En tiedä missä ne on. Nyt on pyykit peseytynyt. Mahtakohan tulla puhasta? Sehän nähdään pian. Hajutesti. Nyt otan kuivuri. Ota hajutesti. En varusteta sun. Oikein hyvä. En ota. Ota hyvä. En ota. Anna se mun paita. Oikein fresh. Kato onko likaa hävinnyt. Ui, onpa hyvät. Hyvä duuni, hyvä setti. Lähti pyörii. Oikein lämminvät vaatteet. Ai että, oli kyllä kannatti pestä. Ei maksanut 8 €. On oikein hyvä setti nyt. Ja kuivaa tuli. Tultiin vielä viimeksi hetket tänne Ljubljanan vanhaan kaupunkiin ja siellä kaverit esiintyy. Ihan kuin jotkut, en mä tiedä ketkä. Westerinen yhtyeiden, niin. Ja just se niin. Nyt mennään kauppaan, kohta mennään jätskille ja mennään vielä istumaan terveelle hetkeksi. Ennen kuin noustaan bussiin. Nyt on meininkiä tuolla jotain. Joku kaveri seisoskelee siinä. Siellä pelleilee pallon kanssa. Mielenkiintoista eventti. Tultiin taas jätskille. Hyvä musiikki soi. Sama jätki myy kuin viimeksi. Hyvä meininki. Jätski, peli, live musiikki. Hyvä setti. Täällä on joka paikassa sellaisia keltaisia istuvia kavereita. Samaa firmaa. Mutta kaupunki elää hienosti. Kiva katsella tällä fiilistellä viimeisiä hetkiä täällä. Kohta lähdetään bussipysäkille valitettavasti. Ja kohta loppuvideo. Sekin on totta. Katsottiin, että monelta meidän bussi on lähdössä, niin no eipä olekaan 11. Lähtee vasta 12 jälkeen, koska se on vähän myöhäistä. Mitäs nyt pojat tekee? No niin, tultiin oottelee meidän Flixbussia tänne. Täällä on Flixbussia, mutta ei oo vielä meidän näkyvissä. Se on tunnin myöhässä. Me tultiin tänne valmiiksi venailemaan. Tuolla istuskeltiin ja ooteskeltiin tuolla vanhassa kaupungissa joen varressa, mutta pitkiä aikoja. Ja käytiin hyvää keskustelua, mutta nyt tultiin tänne. Jatketaan täällä. Päivitellään. Nyt tulee meidän bussi. Siellä on meidän Flixbussi. Ainakin toivottavasti. Vihdoin ja viimein. Pitkä odottelu. Kyllä vaan. Kello näyttää jo 10:12. Huomenna aamulla pitäisi olla Splitissä. Ja tähän päättyy video. Seuraavassa videossa me nähdään Splitin puolella. Slovenia kohteli hyvin. Oikein hyvin. Ja toivottavasti tää video oli hyvä. Kyllä vaan. Nähdään Splitissä ensi videon parissa. Ja se on viimeinen osa tämän Interrail-reissua. Joten nauttikaa. Kiitos. Moro.